Tulin tänne Kuusakoski Oy:lle, saatana. On pakko pistää tavaraa menee. Ei kelpaa kellekään. Näistäkin sais rakennettua saatana vaikka mitä. Mut mulle ei oo tilaa ja tälleen. Ja näit oikeesti on niin saatanasti, että mä taidan olla ainut, mikä nyt vielä jollain tavalla näitä hyödyntelee. Mä oon yrittänyt tarjoilla näitä nyt vittu yhdelle sun toiselle, niin ei jumalauta kelpaa. Toikin harrastenurkasta toi telkka, nyt se lähtee, saatana siitä. Nyt se lähtee tänne Kuusakoski Oy:n lavalle. Nää on tällaisia, tässä on maailman paskin kanavanvaihtaja, ihan oikeesti. Ykkösalueelle vaihtaa sen, mutta joo. Otetaan nyt tästä tätä tavaraa. Siihen pitäisi saada sitten lisää vähän tilaa. Olisi ehkä pitänyt peruuttaa täällä lähemmäksi. Täällä mä katsoin tän kontin läpi, niin täällä ei ole niinku mitään järkevää. Se on toi kuluttajakama vähän tuollaista paskaa. Mut tästä sais rakennettua, kuulkaa. Vielä ihmiset tavaraa, mutta mulla näitä on jemmassa. Mulla näitä on. On muuten oikeesti täyttä rautaa ja vitu hyvää tavaraa, mutta niitä on, niitten kiintiö on nyt täys. Mulla on niitä varmaan se totaliitin, mä en muuten heitä menee. Toi on vielä helvetin hyvä. Noi otetaan, noi kaikki metalliset Tellu 13 sopivat liittimet, niin kyllä talteen. Mut sit tässä tulee tää kliimaksi ihan oikeesti. Tää on ollut Pasiradion käytössä tää näin. Muistan, tällä on alkuvuosien juttelut teille juteltu, kuulkaa. Nyt se lähtee. Toivottavasti Kuusakoski Oy pitää siitä hellää huolta. Siinä ei oikeesti oo äänenlaatu mikään paras mahdollinen. Tänne näitä saa tuoda. On se omalla tavallaan ihan hyvä, että tällainen systeemi on oleva, mutta kuinka monta tuolla menee teollisuudesta ja tuolta, niin menee ihan tosi toimivaa tavaraa, niin se vähän vituttaa. Esimerkiksi helloja varmasti löytyy, mutta tuntuu vähän siltä, että ihmisille ei vittu kelpaa. Tai sitten voisiko olla silleen, että joillekin kelpaisi, mutta kysyntä ja tarjonta ei sitten kohtaa toisia. Tuolla olisi polkupyörän runko ja noista olisi rakennettua vaikka mitä, mutta tällaista tää on. Hei, kaikkea sitä löytääkin. Mä oon itse tän käynyt asentamassa joskus yhteen taloyhtiöön. Tän vahvistimen ja nyt se on täällä Serripinossa, mistä mä kävin yhdeltä yrittäjältä hakemassa tavaraa. Aika mielenkiintoinen yhteensattuma. Mun asentama serripalikka olisi vielä siinä. Mutta nyt se lähti kyllä viimeiselle matkalle. Viimeiselle matkalle siitä. Se on vaan nyt silleen, että mikä tämä on? Eiköhän toikin jouda tonne pinoon. Sinne niin. Kuusakoski Oy:n hellään huomaan. Se olisi kärry taas, kuulkaas, tyhjä. Aika pitkälle ja taas. Tää on ihan ehjä TV. Tää oli mulla vanhassa harrastenurkassa testi TV:nä. Testasin saatana sillä VHS:ia, mutta nyt ei vaan oo enää oikein nyt sille sitten käyttöä, että eiköhän se nyt siitä sitten jouda pois. Ja taas lamppu, metallia. En tiedä mikä toi nyt sitten on. Onks tässä nyt kaikki? Tuo näffä, johon voisi jättää. Pari konkkaa voisi ottaa kyllä vielä siitä. Vittu, täällä on tää mun kärrysti, täällä on näitä konkkia. Noi! Nyt ollaan voiton puolella. Ollaan otettu vähemmän tavaraa kuin tuotu. Mä luulen, että nyt se on hyvä. Joo. Katsotaas vielä. Noi konkat vois kans heitellä tosta. Tosta pois. Eiköhän nää
metallit kelpaa kans tonne Kuusakoski Oy:lle. Nää on. Tomma otan talteen. Nää liittimet on vittu hyviä. No toi joutaa helvetti. Mitä täällä on vielä? Nythän siihen voi sitten taas. Siellä on transistorikin. Heitetään sekin nyt menee. Se on muuten noista vinkkarin Finluxin televisiokoneistoista juovapääte papu mun mielestä. Otetaan tosta tuota metallia. Mitäs täällä nyt on? Nythän tää näyttäisi aika hyvältä tää. Taas mahtuu. Se olisi muuten sohvahakureissu taas kuun lopussa Helsinkiin silleen. Joo, mä sain vielä kahvitkin täällä. Tää on siitä sellainen hyvä paikka, että noilla on, en mä tiedä onko se virallisesti silleen, mutta kahvit tulee saatana. Nyt on taas tavaroista päästä. Älä rontti tulla ja nyt kun sä röppäät mun helmälasit. Nyt meillä on taas kärry on tyhjä ja tälleen. Mitäs sitten tehdään? Lähdetään menemään. Ollaan täällä Kujalassa Kuusakoski Oy:n pisteessä ja vietiin tänne vähän tavaraa. Nyt on taas kärry tyhjä, että siinä mielessä hyvä olla. Meinasin, että olisin tonne pilleriin vienyt, mutta kerran Kuusakoski Oy tossa oli auki. Sieltä saa tosiaan ne vitun tuoreet kahvit saatana. Ainakin siellä on se termari ja siellä yleensä on kahvia. Että en mä tiedä, ei se kai julkisesti ole yleinen palvelu, mutta mä oon aina kysynyt, että saaks kupin kahvia. Vein mä sinne 100 kiloa serriä, että jos sillä nyt yhden kupin kahvia sit saa, niin hyvä niin. Sitten kirjat on viety, serrikuorma on viety. Mitäs sitten? Nyt täytyisi varmaan miettiä, että mitä sitä sitten parrastelisi.